Ensi lumen tullessa moukari tietää, joulu on saapumassa, taas mua viedään. Kaikki puhuu ainoastaan joulupukista, kun oikeasti kyse pelkästään on leikatukusta. Joulupukki on moukarin lapsi, otetaan tän uutispommin kunniaks napsit. Pukki kaikille lahjoja jakaa, mutta höylä äiti ei ja tyttärien kanssa makaa. Se on lahjakkain kaikista, kristallipalatsi ratkaisu pelaaja. Kaukalossa muut pyörryksin veivaa, takatolpalta löytää Antti Teisalan. Rakennustekniikka mestari, pauhauksen myyjä, asentanut kumin nastojakin. Kun ensi yönä kuule talvimyrskyn pauhaava, se on Tinke, se sulle laulaa vaan. Kyllä Riina on oikein onnen plikka, kun panomiesten ykkönen Tinke pääsee tikkaan. Avomiehenä täydellinen paketti, tiskaa siivoo imuroja, kiiltää myöskin parketit. Timon lauluääni on suoraan taivaasta, kun Timo kuuntelee, usko hetken Jumalaan. Humalassa ollaan joulupyhät, se perinteinen Nokian yö. Tuttu mutta ei turvallinen, on joulupäivä Nokialla ainoa ratkaisu. Hahlokadun ytimessä viralliset pailut. Kotikaraoke, Koskenkorva klökiä, saunasta lumeen, alasti mönkimää. Rappikuume, baarpinta, Tapanin päivänä maksellaan kovaa hintaa. Ensi vuonna uusiksi, sitä odotellen, rauhaa kaikille, lunta sataa hiljalleen.